Tehdään porkkanalaatikko. Riisipuuro on nyt kiehumassa. Eli mun porkkanalaatikkoon tulee aina riisipuuro. Ja tässä on 2 kiloa porkkanoita. Mä pesen nämä hyvin. Nämä näyttää olevan suomalaista pestyä porkkanaa, mutta mä vielä pesen näitä vähän lisää. Tuossa noin vaan nopeasti juuresharjalla. Ja sitten pilkon pieniksi pistän kiehumaan nämä porkkanat. Eli 2 kiloa porkkanoita laitetaan kiehumaan. Ja sittenhän siihen tulee siis sitä puuroa, riisipuuroa, pinnalle korppujauhoa. Maustetaan siirapilla, valkopippurilla ja suolalla. Tässä mulla on merisuolaa. Ja sitten tulee siihen kananmunaa. 4 kananmunaa. 3 kananmunaa varmaan laitan siihen. Eli tosi helppo tehdä. Mutta tästä näin mennään. Eli nyt mä pienin vaan porkkanat ja laitan kiehumaan. No niin. Täällä on toi riisipuuro kiehumassa. Ja semmonen vinkki, että tätä riisipuuroa jää, niin mä en laita tähän riisipuuroon nyt tätä porkkanoiden keitin vettä. Mutta muutenhan, jos esimerkiksi keittää etukäteen nuo porkkanat, niin sitä keitin vettähän voi sitten hyödyntää tähän riisipuuron tekemiseen. Mutta tätä riisipuuroa, tää on ihan normaali riisipuuro. Ja tätä syödään tänään vähän välipalana ja osa laitan sitten siihen porkkanalaatikkoon. Ja tässä nyt on reilu 2 kiloa. Mulla oli jääkaapissa vielä 5 isoa porkkanaa, niin mä laitoin nekin tähän. Ja otan sitä sitten vähän siitä sivuun tai voin mä ne sosettaa vaikka kaikki, mutta niistähän voi tehdä vaikka sämpylöitä tai laittaa sitä pelkkää sosetta pakasteeseen. Mutta tässä nyt on reilu 2 kiloa porkkanoita. Ja tähän laitetaan nyt sitten suolaa tähän keitinveteen. Mulla on merisuolaa tässä. Kaksi teelusikallista. Noin. Siellä saa porkkanat nyt kypsyä ihan kunnolla. Mä vähän kuorin, otin huonoja pois. Hyviä porkkanoita. Niin. Nämä saa tässä kiehua ihan kunnolla aivan pehmeäksi, niin sitten mä nuijin ne, taikka laitan siis survonne semmoiseksi rustiikkiseksi muhennokseksi siihen porkkanalaatikkoon. Ne saa nyt jäädä siihen kiehumaan.
No niin, nyt on porkkanat kypsiä. Ne on kiehunut reilun tunnin tässä. Otin levyn pois päältä. Säästetään keitin lientä, keitin vettä. Sitä tarvitaan vielä siihen porkkana laatikkoon, eli älä kaada kaikkia pois. Elikkä kaadetaan toi vesi pois, mutta säästetään siitä vaikka semmonen 4 desiä voisi säästää siitä. Ja täällä on sitten puuro valmiina. No niin, tässä nyt on porkkanat. Näistä on poistettu se vesi. Ja tänne mä oon ottanut talteen tätä porkkanoiden keitinvettä. Siinä nyt on varmaan 0,5 litraa, mutta katsotaan minkä verran tarvitaan. Eli tässä nyt on nämä kaikki porkkanat ja nyt mä sitten tämmöisellä puupalikalla, nuijalla, niin survon nämä porkkanat tänne semmoiseksi rustiikkiseksi survokseksi. Noin. Tämä on nyt ihan sopivaa tämmöistä rustiikkista. Ei tarvii olla sosetta, vaan tää on tämmöistä juuri sopivaa. Näin. Sitten lisätään tänne puuroa. Tästä on syöty puuroa välipalaksi. Ja nyt sitten laitetaan tänne. Mä ajattelen, että mä otan nyt tähän tämmöisen. Yleensähän mä vaan laitan kauhalla tänne, mutta laitetaan nyt ihan tämmöisellä desimitalla. Niin 2, 3 ja 4. Ja varmaan laitan nämä loputkin, mutta siellä nyt on 4 desiä riisipuuroa. Joo. Kyllä tämä riittää nyt tämä määrä tähän. Tämä on oikein hyvä. Ja sitten tuo loppu riisipuuro, niin vaikka iltapalalla kaneli, sokeri ja maidon kanssa syödään. Tämä on nyt oikein hyvä. Sitten 4 desiä meni sinne sitä riisipuuroa. Sitten laitetaan tänne suolaa. Yksi teelusikallinen. Sitten laitetaan sinne valkopippuria. Valkopippuri sopii hyvin. Semmonen 1/3 teelusikallista ainakin nyt aluksi. No ehkä vähän enemmän. Noin. Sitten muskottipähkinää jauhettua.
Jouluruokiin yleensä, kasvisruokiin käytetään tätä ja bolognese kastikkeeseen, niin mä laitan tätä muskottipähkinää tänne puoli teelusikallista. Sitten tänne laitetaan tätä porkkanoiden keitinvettä. Eli porkkanoiden keitinvettä laitetaan 3 desiä. Noin. Sitten tänne laitetaan kananmunia. Ja mä nyt tällä kertaa laitan nämä lasin kautta. Ettei vaan mene mitään huonoa kananmunaa sinne. Pieniä kananmunia on 1. Kaksi. Ja 3. Näin. Sinne meni kananmunat. Ja sitten laitetaan vielä siirappia. Tummaa siirappia. Ja tätä tulee, itse tykkään tästä, niin löräytän tähän niin 4-5 ruokalusikallista. Sinne meni 1, 2, 3, 4 ja 5. Ja uuni on 170 asteessa mulla nyt. Ja laitetaan 3 tuommoiseen 0,85 litraseen, eli 8,5 desin vetoisiin foliovuokkiin. Ja katsotaan sitten, jos tätä jää yli, niin mä laitan sitten lopun pakkaseen. Sitten vielä maistetaan. Täydellistä. Toi muskottipähkinä tuo muuten ihanaa makua tähän. Sitä ei tarvii paljon laittaa, mutta se on hyvä. Tämä on täydellistä. Ei tarvii enempää suolaa. Jouluruuissa on muutenkin suolaa, niin tämä täydentää sitten. Tämä on siinä mukava semmoinen lisuke siinä sivussa. Eli tämä on tosi hyvä nyt näin. Oikein hyvät nuo mausteet nyt.
Sitten lusikoidaan noihin vuokiin. No niin, mulla on tässä niin 3 voideltua foliovuokaa 0,85 eli 0,85 litraa. Ja nämä mahtuu sopivasti just niin tähän mun pellille nämä 3. Niin nyt sitten niin lusikoidaan vuokiin. Taitaa mennä kaikki sopivasti. Ja mä oon laittanut aina ihan täyteen. Kun se matalassa lämmössä tuolla kypsyy, niin se ei hirveästi kiehu siellä yli. Joskus näitä myydään siis eri kokoisia näitä vuokia, niin nämä oli nyt 0,85. Niin mä oon yleensä niin tehnyt sillä, että mulla on ollut 2 näitä ja sitten ollut 2 niitä pienempiä tässä vieressä. Niin tää määrä on mennyt just sopivasti siihen. Mutta kyllä tämäkin nyt menee tähän. Luulisin. Ja mulla on tosiaan tässä pelti, jos on leivinpaperi päällä. Ja jos se kauheasti tursua sieltä yli, niin ei ainakaan kärryä tuonne uunin pohjalle. Näin. Se on tyhjä. Sitten laitetaan pinnalle korppujauhoa. Mä ihan sormilla tästä ja sitten laitetaan vähän vielä kuvioita.
Noin. Aika kaunis. Ja laitetaan sitten vähän voita pinnalle. Voi vaikka juustohöylällä vähän. Sillä saa aika kivasti. Ja tosiaan niin vuokat oli voideltu voilla. Noin. Ne riittää. Sitten uuniin 170 astetta. Jos rupeaa liikaa kiehumaan, niin mä pienennän sitten, kun se on kivempi, kun se niin kuin hiljaa siellä kypsyy, ettei se kiehu liikaa. Niin mieluummin matalalla lämmöllä sitten. Ja laitetaan uuni. Näin. Sinne meni uuni alatasolle. No niin, nämä on ollut mulla nyt 160 asteessa niin kohta tunnin. Ihan kohta rupeaa soimaan toi hälytin. Niin just huomaa, kun mä laitoin tämän 160 asteeseen, niin ne ei kiehu yli. Vaan ne hiljaa kypsyy. Nyt ne saa vielä olla täällä puoli tuntia. Ainakin. Nyt on oikein ihanan näköisiä. Mulla oli 160 asteessa niin nämä laatikot niin tuolla alimmaisella tasolla niin 1,5 tuntia. Ja sitten mä nostin ne tuohon toiseksi alimmaiselle tasolle ja nostin vähän sitten uunin lämpöön 175. Niin ne oli vielä siinä 15 minuuttia. Niin tuli vielä tämmöistä ihanaa väriä tähän pintaan. Eikä kiehunut yli. Nämä ovat oikein ihania nyt. Antaa siinä vetäytyä ja laitetaan sitten pakasteeseen. Nam nam. Tuolta vähän maistelin. Hyvä on. Mikä?